jos aivan historiassa aloitetaan, niin jo muinaiset roomalaiset keksi valtionkirkon ja pian sen jälkeen koko imperiumi hajosikin sen kahtia. Mutta jos mennään sitten jonkun verran hypätään, niin tämä filosofi ei ole millään tavalla uusi ajatus. Se on vanhan ajatuksen toteutus 2000-luvun malliin. Kaikkien uskontokuntien ulkopuolelle jääminen Suomessa tuli mahdollisesti vuonna 1923, eli siitä on nyt 90 vuotta. Vapaa-ajattelijat on kampanjoinut ainakin 1930-luvulta lähtien kirkosta eroamisen puolesta. Ja ympäristö tietenkin on ollut aivan toisenlainen. Aikanaan evankelis-pyöräiseen kirkkoon kuului 95% ja pienuskonnot mukaan luettuna se tarkoittaa sitä, että uskonnottomia oli erittäin vähän. Mutta se kampanjointi on jatkunut, mutta muodot on vaihtunut. Esimerkkinä hiukan vanhemmasta muodosta on tässä tällainen kuva. Valitsin kuvan, koska siinä on kuvattuna verkko. Nykypäivänä meillä on vähän toisenlainen verkko käytössä näissä kampanjoissa. Tämä kuva on vuodelta 1971. Se on ollut raitiovaunu mainoksena vastaava kuva. Siinä käyvi silloin siten, että raitiovaunuihin se mainos otettiin. Sitä ei mitenkään esitarkastettu edes, kun se ei näyttänyt niin kovin pahalta ilmeisesti mainoksen ottajan mielestä. Mutta sitten paikallinen liikennelaitoksen johtokunta äänesti siitä. Se ehti olla paikalla 2 päivää niissä vaunuissa, kun se poistettiin. Ja siitä mentiin sitten aikanaan korkeimpaan hallinto-oikeuteen saakka. Vaikka tämä mainos tietenkin on nykypäivän mittapuilla hyvinkin raju, niin se on suhteutettu aina siihen aikakautensa tasoon. Ja samalla tavalla mä ajattelen, että erottavasta pii toimii siten, kun on järkevää 2000-luvulla toimia. Tässä ympäristössä, jossa kirkkoon kuuluvia oli aloitettaessa 85%, nyt on noin 75%. Palvelun taustalla oli 2 tai 3 merkittävää lainmuutosta, jotka tapahtuivat sattumalta molemmat vuonna 2003. Näistä ensimmäinen ja ehkä kaikkein tärkein oli uusi uskonnonvapauslaki. Henkilön, joka tahtoo erota uskonnollisesta yhdyskunnasta, tulee ilmoittaa eromista kirjallisesti yhdyskunnalle tai maistraatille. Tässä laissa ei sanota, että pitää ilmoittaa kirjallisesti ja allekirjoitettuna. Se on hyvin tärkeää, koska samaan aikaan tuli voimaan laki sähköisestä asioinnista viranomaistoiminnasta. Vaatimuksen kirjallisesta muodosta täyttää myös viranomaisille toimittu sähköinen asiakirja. Tämä tarkoittaa käytännössä sitä, että voi lähettää maistraattiin sähköpostiin. Ja sen pitäisi kelvata kirkosta eroamisen ilmoituksessa. Maistraatit ei hyväksynyt tätä näin, mutta se saatiin sitten jonkinlaisen oikeusväännön jälkeen aikaan käytännössä kirjelmöimällä silloiselle ministeriölle ja hallinnan maistraatteille. Tämä uskonnonvapauslain muutoksen myötä poistui myös niin sanottu katumuskuukausi. Eli kirkosta eroaminen tulee nyt voimaan heti, kun tekee eroilmoituksen ja se maistraattiin saapuu. Sitä ennen siis piti käytännössä erota marraskuun loppuun mennessä tai niin sanotusti ilmoittaa eroavansa marraskuun loppuun mennessä, jolloin oli eronnut joulukuun loppuun mennessä. Ja tällöin säästi seuraavan vuoden kirkollisveron. Ja vanhempi kampanjointi tunsi sellaisen termin kuin marraskuun lenkki juurikin tästä syystä. Nämä lainmuutokset on siis puhtaasti teknisiä. Samalla tavalla aikaisemmin piti vain käydä maistraatissa paikan päällä tai kirkkoherran virastossa ja ilmoittaa siellä eroavansa. Käytännössä nämä muutti tilanteen aivan täysin. Historiasta tunnetaan toinen vastaava lainmuutos. Se on vuodelta 1969, jolloin sai erota niin sanotussa henkikirjoittajan toimistossa nykyisen maistraatin edeltäessä. Ei tarvittu enää papin puhuttelua, ei tarvinnut mennä kirkkoherravirastoon. Ja vaikka se nyt oli periaatteessa hyvin tekninen muutos, niin käytännössä se kolminkertaisti eroamisten määrän ja se taso jäi pysyvästi korkeammalle tasolle. Sitä ennenhän siis on esimerkiksi tapahtunut sellainen merkittävä poikkeus kuin vuosi 1964, jolloin viimeksi kirkkoon liittyi useampi kuin siitä erosi. Sitten on vielä 3. tärkeä lakimuutos. Se oli verkkotunnuslaki. Ennen vuotta 2003 ei saanut vapaasti valita .fi-osoitteita.
Ja jolloin tämä olisi ollut sitten esimerkiksi vapaa-ajattelijat.fi kautta eroakirkosta tai jokin tällainen vastaava. Tällä on sillä lailla merkitystä, että .fi-domaineilla on jonkinlaista luotettavuusarvoa. Kun palvelu perustettiin, niin sitä muutamissakin palautteissa epäiltiin bitsiksi. Tämä oli ihan siis todella merkittävä asia. Silloin saatiin tällaista uskottavuutta. Nykyään tämä .fi-domainin hallinta on rapautunut aika pahastikin, koska muun muassa seurakunnat sai Turussa varata vapaa-ajattelija.fi-tunnuksen. Mutta silloin tällaista rapautumista ei ollut tapahtunut. Tämä oli tausta. Itse palvelu syntyi sitten ihan alkuunsa tuon Petri Karisman ajatuksesta. Maksetaan valmiiksi postimaksu maistraattiin menevälle kirjeelle ja jaetaan erolomakkeita. Tässä oltiin varmaan sillä lailla ensimmäinen ja ehkä viimeinenkin tapaus, jossa jokin yksityinen taho maksaa postimaksun kirjeestä, joka menee valtionhallinnon viranomaiselle. Onneksi posti nikottelematta toteutti tällaisen ehkä hiukan omituisen kuuloisen kysely tai pyynnön. Näitä erolomakkeita jaettiin joissakin yhdistyksen esittelytilaisuuksissa ja mahdollisesti jopa kädestä käteen. Meni niitä nyt jonkin verran, ehkä muutamia kymmeniä, saattoi mennä 100, en muista tarkkaan. Sitten seurattiin postin laskuista, että kuinka paljon näitä todella meni maistraatteihin asti. Ja aika heikolta se tulos näytti. En muista tarkkoja määriä, mutta puhutaan ehkä 10, 20. Tärkeintä tässä oli pohja, jonka päälle tätä palvelua lähdettiin rakentamaan. Eli tämä oli se ihan ensimmäinen ajatus. Ja sen sai Petri 2003 varmaankin siinä kesän aikana. Itse tätä verkkopalvelua sitten lähdettiin rakentamaan syys-lokakuun paikkeilla. Ja tämä palvelu sitten avattiin 21. päivä marraskuuta 2003, eli nämä kyseiset lainmuutokset oli silloin ollut voimassa puolisen vuotta. Perusidea tälle palvelulle oli koko ajan selvä. Siitä tehdään yhden asian palvelu. Ja kuten sanottua, niin se alkunsa lähti ihan paperikirjeillä. Ja tällöin me nähtiin kävijälokeista, että kuinka moni on tehnyt sellaisen erolomakkeen, mutta ei tiedetty sitä, että kuinka moni sen oikeasti lähettää. Viikon viiveellä saatiin postin lasku, josta nähtiin, että kuinka paljon näitä kirjeitä on mennyt. Kaiken kaikkiaan vuoden 2003 loppuun mennessä niitä meni karvaavaille 1000, eli noin joulukuun aikana. Ja mun oma ajatukseni silloin oli se, että nyt se määrä putoaa, koska se vuodenvaihde on mennyt, ja sitten taas seuraavan kerran säästääkseen kirkollisveroja pitää erota vasta vuoden 2004 loppuun. Näin ei kuitenkaan käynyt, vaan tämä määrä alkoi kasvaa melko tasaisesti, ja joka kerta oltiin tosi tyytyväisiä siitä, että taas yhdistykseltä lähti näin monta 100 euroa tai kohta 1000 euroa. Ja jos nyt muistan oikein, niin noin 6000 euroa kaiken kaikkiaan kului näihin postimaksuihin. 12 000 korjaa Petri tuossa. Joo, aivan, koska liittomaksu siitä puolet. Tällä saatiin siis, kun joku on joskus laskenut, että paljonko ihmisen sielu maksaa, niin se nyt on 60 senttiä, mikä täten sitten todettakoon lasketuksi. No, palvelu on keräilöinyt, ollut oikeudessa muutamaan kertaan. Selitän ensin oikeusjutut ja kerron sitten, että miksi tämä on mun mielestä olennainen asia. Ehdottomasti tunnetuin tällainen tapaus oli liitty juuri tähän ensimmäisenä olleeseen mainokseen, sikäli että me haluttiin laittaa Tampereen kaupungin liikennelaitoksen busseihin hyvin yksinkertainen bussin perämainos, jossa olisi lukenut, että www.eroakirkosta.fi. No, liikennelaitoksen jo mainosvastaava otti sen mainoksen ja sen piti mennä, mutta tämä ei sitten mennyt putkeen. Nämä mainokset ei ehtinyt olla koskaan niissä bussin perissä, joten ensin tästä käsitteli liikennelaitoksen johtaja, liikennelaitoksen johtokunta, kaupungin hallitus, sitten me valitettiin hallinto-oikeuteen ja sitten loppujen lopuksi korkeimpaan hallinto-oikeuteen, joka päätti yksimielisesti, että Tampereen kaupungin liikennelaitos sai kieltää tällaisen mainoksen. Eli tavallaan tässä tuli takkiin, mutta toisaalta juuri tämän ansiosta palvelu nousi ensimmäistä kertaa hyvin merkittävästi suuren yleisön tietoisuuteen.
koska lehdet pysty uutisoimaan tästä joka kierroksella ja joka kerta nähtiin, että minkälaisia perusteluita, perustelut hiukan eri matkalla ja tämä oli tämmöinen, sanoisiko, mitä tahansa kaupallista mainoskampanjaa tehokkaampi tapa saada toistettua samaa asiaa niin pitkään, että se todella jää mieleen. Toinen vastaava tapaus tuli sitten muutamaa vuotta myöhemmin. Haluttiin ostaa Väestörekisterikeskukselta 18 vuotta täyttävien osoitteita. Oltiin huomattu siihen mennessä, että iso osa eroajista on 18-vuotiaita. 18-vuotiaista eroajista suurin osa on niitä, jotka on täyttänyt alle kuukausi sitten 18. Ja sitten muutamissa nettikeskusteluissa jotkut kertoi, että tuli täysi-ikäiseksi ja ensimmäisenä täysi-ikäisenä tekemänä omana päätöksenä erosi kirkosta siinä vuorokauden vaihdettua. No, Väestörekisterikeskus sitten ei kuitenkaan myynyt meille näitä osoitetietoja. Ja tästä valitettiin sitten hallinto-oikeuteen, joka piti päätöksen voimassa. Valitettiin korkeimpaan hallinto-oikeuteen. Tilanne sen verran parani, että tämä hävittiin, mutta äänestyspäätöksellä äänin 3-2 korkeimmassa hallinto-oikeudessa. Eli tässä tapauksessa oltiin jo melkotasoissa ja nämä kaksi vähemmistöön jäänyttä tuomaria siis olisi velvoittaneet Väestörekisterikeskuksen myymään meille osoitetietoja, koska muun muassa kirkko saa niitä. Ja kolme tuomaria oli sitä mieltä, että Väestörekisterikeskus saa myydä tai saa olla myymättä. Voi olla, että vielä joskus niitä osoitetietoja oikeasti saadaankin. Ainakaan tämä päätös ei sitä tiedä. No, jossain ollaan sentään voitettukin. Lääninhallitus kielsi rahankeräysluvan, koska totesi, että Tampereen vapaa-ajattelijat ei voi kerätä koko maassa rahaa. Mutta sitten hallinto-oikeus, tällä kertaa ei menty korkeimpaan hallinto-oikeuteen asti, jo totesi, että lääninhallituksen päätös oli lainvastainen ja sitten saatiin rahankeräyslupa. Jollain lailla voitoksi voidaan laskea oikeustoimista myös eduskunnan oikeusasiamiehelle tehty kantelu, jonka teki kirkkohallitus ja halusi tietää, että onkohan tämmöinen palvelu nyt ihan laillinen ja mahdollinen. Mutta eduskunnan apulaisoikeusasiamies totesi, että kyllä, tämä saa olla näin ja käytännössä kirkkohallitus ystävällisesti sementoi meille sellaisen tilanteen, että nyt tämä on varmasti laillinen palvelu. Miksi nämä oikeusjutut otin tässä esille? Siksi, että tämä esityksen alussa luki mun nimeni ja sen alla, että ammattinörtti. Tämän palvelun taustalla on ollut kyllä sinänsä päteviä ohjelmoijia ja minä. Mutta siellä on ollut myös paljon muita kuin ohjelmoijia. Eli siellä on ollut juridiikan asiantuntijoita, on ollut ihmisiä, jotka on tehnyt tiedotteita. Kiitos Johanna. On ollut ihmisiä, jotka on suunnitellut grafiikat tälle web-sivulle. Ja on ollut monenlaista internetmainonnan asiantuntijaa ynnä muuta. Eli tällainen palvelu ei ole toiminut pelkästään sillä voimalla, että siellä on nörttiä, jotka pimeässä konehuoneessa koodaa, vaan muutakin on tarvittu. Tässä kuvassa näkyy vähän tuloksia, mutta jos lähdetään siitä, että mitkä oli tavoitteet. Tavoitteita oli periaatteessa kaksi. Puuttua valtionkirkon asemaan julkisuuden kautta, saada asia esille ja toisaalta helpottaa kirkosta eroamista. Ja näistä viimeksi mainittu on onnistunut hirveän hyvin. Eroluvat on noussut ja eroaminen on varmasti helppoa. Ja jos me katsotaan tätä, siis palvelu tuli 2003, eli nähdään tällainen suhteellisen tasainen 2 vuoteen saakka, jonka jälkeen hypätään ihan merkittävästi 10 000 erolla suurempiin lukuihin. Ja tällä hetkellä karkeasti sanoen näyttää siltä, että eroaminen on vakiintunut. Se on jäänyt tuonne 40 000 eroajan päälle vuodessa. Ja niin kun nyt näyttää siltä, että tällä kertaa ollaan menossa selkeästi yli 50 000, mutta se johtuu Päivi Räsäsestä, joka kesällä aiheutti meille noin 10 000 ylimääräistä eroa. Eli se ei ole sellaista pysyvää, vaan se on aina sellainen eräänlainen bonus. Toinen tavoite on onnistunut paljon hitaammin, mutta mun mielestä se on kuitenkin jollain tasolla onnistunut.
Enokkitusta Fi on ollut sellainen keihään kärki, joka on saanut vapaa-ajattelijoiden asiaa julkisuuteen. Se on avannut ikään kuin sellaisen oven, jota pitkin sitten muun muassa EC-opetus, josta kuullaan seuraavaksi, on saanut mainostettua omaa asiansa ja on saanut omat tiedotteensa läpi paremmin. Vapaa-ajattelijoita kuunnellaan ja kirkon ja valtion edusta puhutaan nykyään monella tasolla. Kaikessa mahdollisessa, lähtien Suomi 24 keskustelusta päätyen jokin poliittisiin nuorisojärjestöihin, niin meidän asia on mun mielestä edennyt. Ja siinä mielessä tämä palvelu on ollut merkittävämpi kuin pelkästään edullisuudesta voisi ajatella. Tavoitteena missään vaiheessa ei ole ollut saada jäseniä vapaa-ajattelijoihin. Sitäkin on silti tapahtunut, koska ymmärrettävästi sitten julkisuus on vaikuttanut myös siinä. Ja lisäksi näiden pelkkien jäsenten lisäksi ollaan saatu aktiivijäseniä ja ollaan saatu aktivoitua väkeä. Tämä on osoittanut, että me voidaan vaikuttaa ja me voidaan saada tuloksia aikaiseksi ja me voidaan tehdä uudenlaisia asioita. Sitten on vielä yksi tavoite, jota ei osattu edes kuvitella silloin. Tämä palvelu antaa meille erittäin merkittävää tietoa suomalaisten uskonnollisista näkemyksistä, koska se heijastaa niin välittömästi kaikkia julkisuudessa näkyvää keskustelua. Jos ajatellaan esimerkiksi pastori, vaikkapa Jari Rankinen, joka kieltäytyy yhteistyöstä naispappien kanssa. Julkisuuteen leviää uutinen siitä, että Rankinen kieltäytyy, bla bla bla. Nähdään erotiedoista, että nuoremmat ikäluokat lähtee eroaan selvästi enemmän. Ja vanhemmissa ikäluokissa näkyy vain pientä nousua. Tämän jälkeen seurakunta ilmoittaa, että Jari Rankiselle on annettu potkut. Nähdään taas eropiikki, mutta tällä kertaa se näkyy vähemmän nuoremmissa ikäluokissa ja enemmän vanhemmissa ikäluokissa. Eli tästä seuraa nyt ensinnäkin sellainen kiva ajatus, että olipa kirkko millä tahansa tavalla julkisuudessa, niin eropiikki tulee aina. Mutta lisäksi tästä nähdään myös se, että nuoremmat ikäluokat on liberaalimpia, enemmän tasa-arvon ja vähemmän Raamatun kannalla, koska nimenomaan siellä sitten näkyy eniten tällainen epätasa-arvoinen kohtelu suoraan erolukuksi. Ja tältä osin meillä on paljon esimerkiksi kirkon tutkimuskeskuksen tietoa, tarkempaa tietoa, numerista dataa siitä, että miten eri toiminnat vaikuttavat. Minkälainen tämä palvelu on nyt? Se on vakaa. Ja se on eroaminen itsessään on helppoa. Se onnistuu pääsääntöisesti sähköisesti. Ilmeisesti edelleenkin Helsingin maistraatti on sitä mieltä, että oikeusasiamiestä ei tarvitse uskoa ainakaan ihan täysin. Mutta pääosin kaikki voi erota suoraan sähköisesti. Ja se eroaminen kestää noin minuutin verran. Siitä on vaikea laittaa paremmaksi. Konehuoneen puolella tämän järjestelmä on automaattinen. Välttämätöntä ylläpitoa meillä on kuntaliitosten ja kirkollisveroprosenttien muutosten syöttö vuodenvaihteessa. Juurikaan mitään muuta ei tarvita. Kaikki raksuttaa automaattisesti. Tällä hetkellä koko erokirkko-tiimi voi istuskella täällä ja silti kirkosta on todennäköisesti eronnut lauantai, sanotaan että yksi tämän mun puheen aikana on sellainen kohtuullinen arvio. No käytäen tästä kyllä seuraa se, että mitään kovin merkittäviä parannuksia ei ole luvassa, koska jos se eroaminen nyt onnistuu minuutissa, niin siitä ei kyllä paljon paremmaksi enää pysty laittamaan. Tämän palvelun taustatiimillä on nyt laaja kokemus oikeusjutuista, niin kuin äsken kävi ilmi. On tiedotettu paljon ja on mielikuva siitä, että minkälaiset tiedotteet lehdistö julkaisee ja minkälaisia ei. Meillä on toimivat yhteydet maistraatteihin, mikä on sillä lailla tärkeää, että periaatteessa tämä palvelu ei ole mitään muuta kuin välityspalvelu maistraatteihin. Mutta se on toteutettu niin hyvin kuin mahdollista myös maistraattien kannalta. Ja tiedetään tapauksia, joissa joku on soittanut maistraattiin kysyäkseen neuvoja, että miten kirkosta erotaan. Ja maistraatista on vastattu, että eroa kirkosta.fi-palvelussa. Syynä tähän on siis todellakin se, että se on helpoin tapa maistraateille vastaanottaa vakiomuodossa
eroilmoitukset ja käsitellään ne kaikki samalla tavalla. Ja samalla tämä taustatiimi on laajentunut. Alkua meitä oli 2. Tässä ennen seminaaria naureskeltiin sellaista lehtiotsikkoa vuodelta 2004, jossa Petrin titteliksi oli laitettu, että tiedotusosaston päällikkö. Ja tosiaan, no nykypäivänä ehkä voitaisiin, meitä on enemmän kuin 2 ihmistä, niin puhua jo melkein tiedotusosastosta. Ja tämä palvelu on siis vakaa myös sillä tavalla, että siinä niin moni ihminen tietää tämän palvelun toiminnasta tarpeeksi, joten se tekniikan lisäksi myös tämmöinen inhimillinen puoli on vakaa. Ja jos historiasta aloitettiin, niin tulevaisuuteen varmaan on syytä lopettaa. Tämä kuva on arvio siitä, että mikä on kirkkoon kuuluvien osuus tässä tulevina vuosina. Ja tämä ei tietenkään pidä täsmälleen paikkaansa. Voi olla, että se Päivi Räsänen tai joku muu jälleen kerran sanoo jotain pöhköä ja teillä näkyy pieni kuoppa näissä lukemissa. Mutta olennaisia muutoksia ei minun mielestäni ole näkyvissä muutamaan vuoteen. Kirkko itse tutkii säännöllisesti jäsentensä sitoutumista, kysyen esimerkiksi, että kuinka todennäköisesti tulet joskus eroamaan kirkosta ja kuinka varmaa taas on, että et tule koskaan eroamaan kirkosta. Näiden tulosten mukaan kirkkoon sitoutuminen heikkenee koko asteikon mitalla siten, että sitä mukaan kun joku todella siirtyy siihen kaikkein heikoiten sitoutuneimpiin, eli kirkosta eronneiden ryhmään, niin vastaavasti joku tiukasti sitoutunut muuttuu vähemmän sitoutuneeksi ja niin poispäin. Tämä antaa vahvan viitteen siitä, että eroaminen tulee jatkuun. Se itse asiassa heikosti sitoutuneiden osuus kirkon jäsenistäkin on jopa kasvanut. Mitään sellaista kirkon kovaa ydintä ei näyttäisi olevan olemassa, joka varmasti tulee jatkaan kirkon jäsenenä tulevaisuudessa. Toisaalta se, että kirkkoon kuuluu entistä enemmän heikosti sitoutuneita, ei näy meidän luvuissa. Se ei tunnu realisoituvan, vaan se eroaminen ei ole myöskään niin merkittävästi voimakkaampaa. Eli kirkkoon kuuluu vieläkin se 75% suomalaisista, ja se osuus ei tule tippumaan lähivuosina sen nopeammin kuin noin 1% vuodessa, ehkä hiukan enemmän 5% vuodessa. Mun oman arvioni mukaan kirkosta erojen määrä tulee olemaan jatkossa hiukan alle 40 000 vuodessa sellaisena pohjatasona, joka ei edellytä päivirässästä eikä se edellytä mitään pientäkään eropiikkiä. Tämän vajaan 40 000 päälle tulee aina jotain pientä. Sellaista, että joku, sanotaan nyt esimerkiksi viime aikoina Lapissa erosi merkittävästi väkeä, koska joku tunturipappi erotettiin. Kaikki tämän tapainen tekee muutamia satoja aina siellä, 500 tuolla. Se tekee jonkun verran lisää. Sitten meillä on kokemusta vuoden 2010 homoilta aiheutti massiivisen 40 000 erovyöryn. Viime kesän, tarvitseeko noudattaa Suomen lakia, jos Raamattu käskee toisin, kohu aiheutti ehkä 10 000. Mutta vaikka ne tulee julkisuuteen isosti, niin ne ei ole tässä merkittävä kysymys. Vaan olennaista on se, että kirkosta erotaan silloinkin, kun mitään erikoista ei oikeastaan tapahdu. Ja sen ansiosta mä oletan, että kirkosta eroaminen tulee jatkuu. No, sitten toisaalta kirkkoon liittyy ihmisiä, ja liittyjien määrä on kasvanutkin viime aikoina. Jos tätä tutkitaan tarkemmin, niin näyttää siltä, että paluumuuttajia, kirkkoon aiemmin kuuluneita, siitä eronneita, nyt palaavia, on suunnilleen vakaa osuus kirkosta eronneista. Sen sijaan aikuiskasteiden määrä on ollut jo 10 vuotta alle 1000, ja se on nyt lähtenyt jopa laskuun. Eli näyttää siltä, että ne, jotka on kastamattomia, ei suinkaan ole entistä vilkkaammin hakeutumassa kirkon jäseneksi, vaan päinvastoin. Eli kirkko ei tule saamaan uusjäsenhankinnallaan väkeä, joka korvaisi nämä menetykset. Kuitenkin tämä kirkosta eroaminen ei ole viime kädessä se olennaisin asia kirkon tulevaisuuden kannalta. Se on kastamattomuus. Ensin oli
kirkkoon sitoutuneiden sukupolvia. Ehkä minun sukupolveni voisi kutsua jollakin tavalla maallistuneiden sukupolveksi tai mua hieman vanhemmat. Sitten tulee seuraavana kirkosta eroavien sukupolvi ja nyt on kasvamassa kastamattomien sukupolvea. Ja tämä on se, joka viime kädessä tulee kirkon jäsenmäärän tapauttaan ja samalla kirkon yhteiskunnallisen aseman nykymuodossaan. Eli seuraavan kahden vaalikauden aikana kirkon kuuluvuus putoaa ehkä 10 prosenttiyksikköä, ehkä vähän vajaan, jolloin se alkaa saavuttaa sitä 2/3 rajaa suomalaisista. Samaan aikaan kirkon talous heikkenee väistämättä, ja kun joka kolmas ei ole enää kirkon jäsen, niin yhteisöllinen paine kuulua kirkkoon lähtee laskuun. Ja on hyvin mahdollista, että eroaminen lähtee siinä vaiheessa kiihtymään useammastakin samaan aikaan sattuvasta syystä. Tiedetään myös jo nyt, että kirkosta eroaminen eniten siellä, missä kirkkoon kuulutaan jo valmiiksi vähiten. Siis tietenkin on olemassa yhteinen taustatekijä se, että suurissa kaupungeissa on ollut aikaisemmin paljon eroja, on nyt. Mutta vaikka jos me poistetaan tällainen vaikutus, eli tutkitaan vaikka kaikkia tietyn kokoisia kaupunkeja, niin eniten erotaan siellä, missä on jo aiemmin erottu. Tämä antaa viitteen siitä, että se kyse prosessi on itseään kiihdyttävä. Suomi siis maallistuu, kirkko ja valtio tulee väistämättä eroamaan. Tämä ei ole mikään kysymys, avointa on vaan aikataulu. Ja jos itse pitäisi veikata, niin arvioin, että tämä kirkon ja valtion ero tapahtuu 2020-luvun toisella puoliskolla. Kiitoksia. Kysymyksiä? No niin, mä oon Pentti Kauppi ja olen elämässäni harrastanut sellaista ammattia, joka teitä kauhistuttaa, niin mutta olen uskonnon opettaja. Nyt en tällä kertaa kysy siitä, vaan ajattelen näitä tietoja, mitä Mäntysalo tässä esitteli. Tämä on jotenkin aika jännän tuntuista. Teillä on hyvin tarkat tiedot siitä, että mitä kirkossa tapahtuu ja minkä omasta mielestänne tarkat numerot. Mutta missään en ole nähnyt tietoja teidän vastaikäristöstä. Kuinka paljon liittyy, millä motiiveilla, mikä on jäsenmäärä. Nämä tuntuu olevan aivan piilossa. Onko niissä jotakin salattavaa? Ei niissä erityisen salattavaa. En ole mukana liiton hallinnossa, mutta jäsenmäärä on noin 2000 ja liittyjiä. Meillä ei ole samanlaista tilastointia. Liitto koostuu yhdistyksistä, jäsenet kuuluu johonkin yhdistykseen. Joissakin yhdistyksissä jäsenmäärä on hyvin vakaa ja jäsenistö on hyvin vakaa. Esimerkiksi Tampereella se on melko vakaa, ei ole noussut ollenkaan samalla tavalla kuin voisi olettaa kirkkoon kuulumattomien määrän noususta, mutta Tampereella kierto on kuitenkin huomattavasti suurempaa, joten hyvin vaikea minun on arvioida tähän mitään sellaista koko valtakunnallista tilannetta. Sitten tähän vielä lisänäkökulma. Vapaa-ajattelija lehdestä luin, en muista numeroa, siitä on 2-3 vuotta, että nyt nimenomaan tämän kampanjan perusteella, josta teitä voi onnitella noin teknisesti, että se on hienosti toteutettu. Niin seurauksena olisi myöskin teihin liittymisen voimakas lisääntyminen. Nyt näin ei ole tapahtunut ja sen pohjalla on leimattu näitä kirkosta eroja muun muassa hällä välisteiksi, kun tämän termin vapaattelin lehdestä. Mitenkä kommentoit tätä? Väite pitää paikkansa. Siis kuten äsken sanoin, niin vapaa-ajattelijoihin ei liity jäseniä määrää, joka millään tavalla korreloisi tällaisiin lukemiin. Ja kyllä siis kaikki tieto, mitä me saadaan kirkosta eronneista, viittaa siihen, että aivan valtava enemmistö ei ole millään tavalla kirkko vihamielisiä, vaan asia ei vain kiinnosta. Eli voidaan verrata vaikka siihen, että olisin asunut jonkin aikaa Savossa ja sitten joku kuopiolainen paikallislehti tulisi mulle edelleen, vaikka on muuttanut Tampereelle. Eikä nyt millään tavalla kalakukohinnat kiinnosta, ei ole mitään kyseistä lehteä vastaan, mutta eroan siitä, tai lopetan tilauksen, koska se ei ole mun juttu. Mä voin
Mä voin tässä hiukan vastata, kun puhuttiin musta niin eroa kirjasto.fi. Meillähän on ollut aina sillä tavalla, että silloin kun tämä eroa kirjasto.fi palvelin tai sivuston ulkonäkö muutettiin tuossa tähän nykyiseen muotoon, se oli aina vähän hassun näköinen, se oli mun grafiikka ja se oli järkyttävä. Niin silloin tähän projektiin osallistui noin toista kymmentä henkeä. Ja niissä keskeisimmän ohjelman, okei, Heikki Orsi oli ison osa siitä, mutta meillä oli sellainen helsinkiläinen kaveri, joka oli valtionhallinnossa töissä, ties mitä oikeasti tekee. Hän ikinä on kuulunut vapaa-ajattelijoihin, eikä kuulu edelleenkään, hän teki vaan projektin. Se on meillä on pakko-uskonnossa. Se ente-opetus, mistä Laura tulee puhumaan, siellä on valtaosa keskeisistä toimijoista on kaikkia muuta kuin vapaa-ajattelijoiden jäseniä. Yksi hyvä ystäväni Helsingissä sanoi tälleen, että nykyinen toiminta on vapaamuotoisten joukkojen toimintaa, eikä tällaisten määrämuotoisten yhdistysten tai muita. Myös meillä on Facebookissa, meidän eri sähköpostiosoitteissa ja muissa satoja ihmisiä, jotka on mukana siellä, vaikka ne eivät ole vapaaehtoisia jäseniä. Se ei ole enää, se ei juttu enää kuulla mihinkään, vaan tehdään sellaista asiaa, joka on mielenkiintoista. Tämä on se, mä en näe, me ei koskaan pitänyt jäsenkampanjaa pidetty. Jokainen pääsee mukaan meidän projekteihin, kun tykkää vain jostain asiasta. Ja nyt ajatellaan vähän asiaa eri tavalla renkäyttöä. Mutta onko muita kysymyksiä? Voisin kommentoida vain, että tavallaan niin mun mielestä hassua verrata kirkon jäsenyyttä ja sitten tämmöistä vapaaehtoisen jäsenyyttä. Ne on tavallaan kaksi ihan eri asiaa siinä mielessä, että vapaaehtoinen liitolla ei ole mun mielestä semmoista mandaattia esittää, että tavallaan toimittaisi jonkinlaisena tämmöisenä niin kuin kirkollisena yhteisönä. Ja tämmöisiä keskusteluja maailmalla kyllä menee, että tämmöinen niin kuin sekulaari kirkko pitäisi perustaa. Mutta tavallaan se, miten nyt ajatellaan suomalaista viimeistä 20 vuotta, miten yhteiskunta on muuttunut, niin nämä ihmiset, jotka eroavat kirkosta, niin osa niistä varmasti on tämmöisiä niin sanottuja hälvälistejä, mutta mä voisin leikata, että merkittävä osa eroaa myös eettisistä syistä ja laittaa esimerkiksi rahansa johonkin muihin järjestöihin. Eikä vapaa-ajattelu liitoa ole siinä mikään vaihtoehto, vaan vaikka muut sosiaaliset järjestöt, mitä nämä rahaa halutaan laittaa. Siinä mun mielestä näiden velkaaminen on vähän niin kuin se ei oikein, tuli hyvältä kysymys. Ehkä mä maalittelin siitä vaan kommentoimaan, että nyt kun kirkolla on vähemmän rahaa, niin se mistä ne säästää on nimenomaan diakoniatyö. Ja monet niin kuin 90-luvullakin pysyi kirkossa. Ihan sen takia, koska kirkko oli sitten se viimeinen, josta sai jotain ruokakassia ja ruoka-apua. Mutta mä epäilen, että nyt kun pannaan ne ihmiset rahat niihin seihin ja hallintoon, niin varmaan tästäkin porukasta sitten lähtee pois, että kun sitä diakonityötä, niin se on se eka, mitä otetaan pöhiä avustaminen. Joo, niin tuon vaikka diakonista on sinänsä hassua, että se ihan hassutavasta riippuen, missä on jotain prosentteja, joka on todellakin pelkästään 7-4 tai joku laskemus, se on muutaan promille, joka on oikeasti se, mitä rahaa avustetaan. Että se on tuo diakonista, mutta se on ainakin harva yritys on päässyt noin pienellä rahoilla, noin loistavilla markkinointipanostuksilla kuin kirkko. Diakonian osalta. Siinä pakko niissä. Voisi varmaan joku markkinointitoimisto ottaa heiltä oppia sitten Goodwillissä ja sitten on saanut. No onko muita vielä kysymyksiä? Hyvä. Sitten me jatketaan tässä Laura Mäntysalolla, eli eteenopetusprojektista, joka on tässä toiminut vähän eri tavoilla kuin eroakirjoista.fi.